olen itse Turun yliopiston kasvatti ja valmistumisen jälkeen päätynyt töihin Hämeeseen opetushallituksen ja opetusministeriöiden hankkeiden johtoon. Ja siellä työskenneltyäni päätynyt tänne projektiin tutkijaksi ja siitä jatko-opiskelijaksi ja siitä sitten hiljalleen liukunut myös opetustehtäviin. Olen onnellinen, että olen palannut Turun yliopistoon kaiken tämän kierroksen jälkeen. Turun yliopistossa työskentely on monipuolista. Tämä on hyvin monitieteinen yliopisto ja täällä saattaa päätyä sellaisiinkin projekteihin ja työtehtäviin, mitä ei osannut alun perin ajatella, että siinä omassa yksikössä tullaan tekemään. Että esimerkiksi itse vaikka työskentelen opettajan koulutuslaitoksella, niin tehdään esimerkiksi paljon yhteistyötä tulevaisuuden teknologioiden laitoksen kanssa, joka on meidän vanha IT-laitos. Ja se on tuonut paljon semmoista uutta erilaista näkökulmaa tähän omaan työhön, mitä ehkä aikaisemmin ei osannut edes kuvitella. Turun yliopisto on haluttu yliopisto Suomessa ja täällä on mahdollisuus päätyä monenlaisiin eri projekteihin töihin. Turun yliopisto on riittävän iso siihen, että täällä on mahdollisuus tehdä tämmöisiä isoja avauksia, kuten vaikka sitten olla mukana erikoistumiskoulutusten perustamisessa tai koulutusviennissä. Oikeastaan kaikki tiedekunnat, mitä nyt toivoa saattaa, ja niistä löytyy myös sitten mielenkiintoisia avauksia myös tähän omaan työhön. Työyhteisönä niin Turun yliopisto on siitä erinomainen, että ne päätyy erittäin hyviä opiskelijoita, he motivoituneita, ja se myös sitten motivoi opettajana ja tuo siihen sisältöä. Kyllä mä oon ollut äärimmäisen tyytyväinen siihen omaan tiimiin, missä me työskennellään, ja siihen ilmapiiriin, mikä siellä on, ja sen eteen myös sitten kyllä tehdään töitä, että se pysyy myös sellaisena, että siellä olisi kaikilla hyvä olla. Ja eli äärimmäisen kiitollinen sen puoleen kyllä siitä, että olen sattunut pääsemään hyvään porukkaan ja se myös kantaa pitkälle. Ja arkielämän näkökulmasta niin Turku tarjoaa yhdessä Turun yliopiston kanssa todella paljon vapaa-ajan mahdollisuuksia. Tämä on riittävän pieni ja täällä on mahdollista asua järkevästi melko lähelläkin yliopistoa. Oikeastaan elämä on täällä helppo järjestää, jotka on mulle ainakin hirmu tärkeitä ja semmoisia tekijöitä, mitkä mun mielestä tekee Turun yliopistosta niin hyvän työpaikan olla ja asua. Se on kokonaisuus ja Turun yliopisto on siinä isossa osassa.